ajakkaan, mä työnnän. Kävikö? Kävit sun takia. Kunni. Mä menin sanomaan sulle, että tää ei oo se, missä ajetaan. Mopolla, moottoripyöllä, skootterilla, mikä vitun pyörä se nyt onkaan. Näinkö mä tässä työntänyt ja sinä aiot? Häh? Sinähän tässä ite aiot pyörällä ja minä työnsin. Hei, mä saan ajaa pyörällä. Niin ja mä saan työntää Tässä ei oo mopua. moottoria. Niin. Ja sä olit lähdössä. Niin mä työnsin. Ei. Voi vittu, että vittu, mitä valehella. Niin kyllä sä varmaan itekin näet. Jaa, sulla on semmonen pikku kamera tuolla. Niin on. Hei, poliisit, hei. Mä menen teille vaan huomiota. Nuori mies kävelykadulla yrittää ajella moottoripyörällä. Ei, kun tuo on skiittipyörä. Joo. Elikkä semmoista. Pistäpä se vielä nettiin. Koska haluat. Joo, pistä nettiin. Oikein sillä ja pistä se, että mitä kaverit tulee sieltä perästä. En minä noita tunnu. No en. No mitä vittua sä sitten siinä teet? Mun kaveri on tuolla. Niin. No mene sinne takas. Voihan minä mennä. Ole hyvä. Kiitos. Mene sinne. No, Mä minä. halutan se pyörä. Miksi? Sen takia. Tiedätkö miksi? No. Tää on kävelykatu. No kyllä mä sen näen. Niin. Sen Joo. takia sä kävelet sinne. Joo. Okei. On okei. Pistä vaan se netti sinne. Asia kun... Pistä sinne ja oikein vielä huomautus. Yksi vittumainen vanha ämmä tuli puhumaan sulle siellä. Joo. Joo. Päälle ei kuitenkaan. Ajettu Puhuin päälle. asiaa. Juu, kyllä. Ja sä tiedät, mä puhun asiaa. Tottahan toki. Niin. Elikkä meepä nyt sinne, missä sun pitää olla sen pyörän kanssa. Vai onko se lähteä tonne ajamaan? Häh? Aiotko lähteä tonne ajamaan? Siis Sen tosta jälkeen, työnnän tonne parkkipaikalle, että tän saa ensin käyntiin ja sitten ajan tuota tietä pitkin pois. Okei, hyvä. Hyvä. Kyllä. Ja voit kertoa kaikille näille sun muille kavereille, että mä oon ottanut poliisiin jo monta kertaa yhteyttä. Juu. Te ette enää tee tätä juttuja. Näin. Ette. Hyvää illan jatkoa. Hyvää illanjatkoa. Siis minkä takia teidän pitää tehdä just se, mitä ei saa tehdä? Onko se niin kivaa? Ai niinkö toivottaa hyvää. Niinkö Ei kun se, että ei aja siellä, missä ei saa ajaa. Niin no joo. Kyllä säkin varmaan tiedät, kun sä oot saanut Joo, mä käyn ajokoulu. niin sä oot varmaan tiedät tasan tarkalleen, Niin missä säkin varmaan saat tämmöisenä... ajaa. Ja tää alue ei kuulu siihen, mihin sä saisit ajaa. Sä oot varmaan kans perehtynyt näihin sääntöihin, että sähän saa työntää mopua niin kuin haluaa. Joo, mut sä et äsken työntänyt. Ja kännissä ei saa aja pyörällä. Ei, sä ajoit. Joo. Joo. Se kiitän. No. Niin. Niin. Eikö mä ootan, että mitä sä teet seuraavaksi? Metkö tonne takaisin? En mennä sinne päin. No mihin sä menet? Tuonne päin. Mähän sanoin jo kerran. Mä haluan katsoa, että sä menet sinne päin. No katsoo vaan. Mä voin ottaa niin kauan aikaa. No ootellaan sitten. Juu. Vapaa päiväkö on? Tää, kaikki tää alue tässä. Niin tämähän on tätä Raahen toria. Se ei ole. Siinä ei missään lue, että sallittu
mopoja. No ei täällä missään lue, että saa myöskään päin saa ajaa pyörällä. Hei! Niin. Ai et sä meinaat seuraavaksi tuon, niin kuin sanoo. No että sä täällä voi muuta haukkaa, kun sä itekään noita näitä sääntöjä. Joo, ei pyörällä ei saisi ajaa Niin, no, kännissä. mutta sä nyt vaan ajat. Mutta Niin. se on pienempi rikos Se kun kuin että työntää mopua tässä käytävällä. Niin. Ei, kun sä ajoit sitä. Enhän ajanut. Ajoit. Katsotaanko Mä videota näin. uudestaan. Mä näin. Sä Joo. pistit sen käyntiin. Mä ajoin. Aha, Kauan. no Ihan mitä sä itse haluat. joo. Menet tonne. En me. No, mitä sä meinaat tehdä? Mä oon edelleenkin menossa tuonne päin. No, meinaat tyrkätä sen pyörä sinne. No, Niin joo, oikeastaan. Mihinko? no tuohon parkkipaikalle. Tonne. Missä on ajoväylä. Ensin parkkipaikalle ja sitten parkkipaikalta mä ajan tonne tielle. Niin. Okei, mä haluan nähdä sen. Joo. Oikeesti mä haluan nähdä sen. No saat sä katsoa, jos sä haluat. Katsotaan. Hyvä. Niin saanko mä nyt työntää ilman, että sä ajat mun eteen pyörällä? Työnnä. Eli saan. Et aja. Eli saan työntää. Saa työntää. Et aja. No niin, hyvä. Ja tuo, joka tulee tuolta. No käy sanoo sille terveistä. Mä en sano terveiset sille. No käy sanoo niille, tuossahan tommonen iso porukka, joka enemmän vahinkoa aiheuttaa mitä minä yksin. Toivottavasti te olette nuoret. Oma hyväisiä. Me saadaan tehdä ihan mitä me halutaan. Niin, Ihan mistä tahansa, milloin tahansa. Niin sä saat täällä ajaa känsäpyörän, mutta mä en saa työntää mopuota, sä et sä nyt vähän niinkö Ei, itses vaan pussuu sä voi. lähdit ajamaan tuolta ja mä näin sen. En minä ajanut. Ajoit, En ajanut. ajoit. Mä kuulin moottorin äänen. Niin kato, sitä moottori päällä voi se työntää. olikin kummallinen se moottorin ääni ja sä istut vielä sen tämän pyöräsi päällä. Mä istun tuossa päällä ennen kuin mä polokasin, sitten mä lähdin näin työntää sitä. Joo, ja Niin, sä et tiedä, että tää on aluetta, jossa ei saa ajaa. siksi mä en ajanut. Sä ajoit. Oi vi. Älä mene väittämään semmoista asiaa, mikä on tosiasia. Sä voit väitellä mun kanssa vaikka kuinka pitkään aikaa tuo asia. Juu. Se, mitä mä oon nähnyt ja kuullut, ja mitä itse asiassa tuo sun kamera mikä on, niin se todistaa myös sen asian. Niin. Siellä kuuluu ääni, että sä lähet tietystä paikasta. Joo. Ja mä tuun sun eteen, koska mä haluan estää sun tulemisen paikkaan, missä ei ajeta. No okei. Okay. Niin. Elikkä jos sä haluat laittaa sen nettiin, niin pistä vaan. No hyvä. Mut hei, Niin. mulla on parempi todistus. Mikä todistus? Mulla on tässä nämä valvontakameratkin, jos sä haluat niitä katsoa. Joo. Mikkele olevan tällä hetkellä herrat. Et ole muuten. Joo. Niin. Joo, mennään.